Ranta, Levo, Teissala. Teissala laittaa pelin paketti. Laittaa pelin nukkumaan, niin kuin tuuletuksesta nähdään. Olisi vaan pitänyt pistää se peli ihan legit huomattavan paljon aiemmin nukkumaan. Tuto menettää tästä pisteen, voittaa joo, mutta kyllähän tää on kaikin puolin todella takkunen esitys. Homma jatkuu huomenna. Tänään Tutolle 2 pinnaa, Semkalelle 1. Leivi Teissalla ylivoimamaalilla ottelu tänään ratkaisee. Laukaus on hyvä sinne takakulmaan. Ja Eriks Vitos on voimaton. Levolle sekä Rannalle syöttöpisteet. Se tarkoittaa sitä, että Roope Ranta seikkailee itsellensä. Menee takaisin 4-3. Ei mene kuin sama äijä taas! Ja sama tuuletuskin taas! Leevi Teissala. Perus 2 voittomaalia vuorokautta. Ja perus. Mene Koskisella korvalukkoon, kun se kilahtaa sinne takayläkulmaan, vai mitä siinä tapahtuu? Fakta on joka tapauksessa se, että Leevi Teissala tekee 2 voittomaalia 2 perättäisessä ottelussa jatkoajalla. Hoitaa ensinnäkin joukkueelleen tänään 4 kappaletta ylivoimia, menettää kiekon 129 kertaa ja tekee silti uskomattomia asioita oikeastaan vaihdosta toiseen. Erikoinen peli. Todella erikoinen peli. Siinä vielä Leevi Teissalan aikamoinen lepakkohan se on, mikä sieltä lähtee, mutta maaliin se menee.